se extrakti vastaan. Se oli siellä ihan nurkassa se yksi bunkkeri. Mun jalkakin on sit kokonaan vissiin rikki, kun tää yhtäkkiä vaan lopetti liikkumisen normaalisti. Painkillerit kestää vaan 3 minuuttia. Mä kuolen nyt. Ei siis mua alettiin ampua tonne, mistä mä olin menossa, niin sieltä alettiin ampua. Ja sit mä niinku, mulla ei mitään suojaa tässä. Ja sit vaan tiiätsä... Joo, mä oon auton takana tällä hetkellä, mua ei mitään käsitystä kukaan ampuu. Mä niinku, mun elämä on todennäköisesti noin 10 sekunnin pituinen. Mä en tiedä, mua ammutaan sniperille jostain, mä oon yhden auton takana. Mä en pysty juoksemaan, kun mulla on tää juttu rikki. Niin ootko sä saanut selville, mistä suunnasta se tulee? Siis suunnan joo. Mutta opa, ei mitään käsitystä missään, et ylhäällä, alhaalla. Vissi tuolla... Se voi olla, että... No. Se voi olla, että se ampuu mua tuolta jostain hilliltä ylhäältä. Jep. No jos sä tiedät, sä about suunnan, missä se on, niin se on suuri askel. Nyt mä näin sen. Näin suuliakin, kun se joutui ampuu. Jep. Mut ei mulla, mulla on 10 lippaan tai 10 panoksen vepri, jos ei ole edes vittu kantta päällä, niin tuo ampuu tuolta niinku ihan kiikarikiväärillä. Joo, no se on heikot mahdollisuudet, mutta ne on mahdollisuudet. No jaa. I wouldn't. Mä luovutan vielä. Kyllä siitä. Se osukin muuhun. Hyvä tämmöstä ampumatreeniä ennen kuin kuolee. Vittu mitä, jotenkin kauhean negatiivinen ääni tossa sille. Siis, no mä voin klippaa tän tilanteen sulle. Ah, panokset loppu. Loistava. Mulla on viimeinen lipas menossa. Ei kun niin on mulla toi toinenkin ase, mut siinä ei oo tähtäimiä. Niin, no hipfirella. M4 on tosi tarkka, jos ammat lonkalta. Aha, ja tää ei toimi sitten. Ei, mulla taas lippas vissiin väärää kutia jollain tavalla onnistunut. Siis mulla ei oo mitään tähtäimiä tällä hetkellä. Nyt sit mennään, mä teen niin, että mä lähden juoksee suoraan kohti tota tyyppiä ja ammu hipfirella. Tässä on 60. Joku se on siis... Mitä nyt tapahtuu? Nyt tää ei oo ollenkaan. Jaha, okei. Okay. Selvä. Mä en vittu tiedä, mitä tossa äsken tapahtunut.